Hei ja tervetuloa Motorpowerin studioon. Tällä videolla esittelen teille Kivein uuden sähköajoneuvon Etsiminin. Kivei on 2000-luvulla suuren suosion saavuttanut Keski- ja Etelä-Euroopassa. Suomeen Kivein tuonti on alkanut 2005 ja on suosituimpia merkkejä. Menestyksen takana on aina tinkimätön tavoite tarjota markkinoiden parasta hintalaatusuhdetta. Tänä vuonna mallistoon saapuu uusi sähköskootteri Etsimini, jonka huippunopeus on 25 km tunnissa. Värivalikoimaan kuuluu musta, punainen, sininen ja valkoinen. Täysin uusi Etsimini valloittaa kadut heti ensisilmäyksellä tyylikkäällä olemuksellaan. Tätä saa ajaa ilman ajokorttia, sillä se rinnastetaan liikenteessä polkupyöräilijään. Etsiminillä saa kuljettajan lisäksi kyyritä yhtä matkustajaa. Isojen renkaiden, korkean maavaran ja hyvän jousituksen ansiosta Etsiminillä on mukava ajaa ja se soveltuu koko perheen käyttöön. 1000 W napamoottorista löytyy vääntöä joka tilanteeseen. Moottorin saa kytkettyä ekoajotilaan, jolloin toimintamatka pitenee. Energiatehokkaassa napamoottorissa voima välittyy suoraan vetävälle pyörälle, jolloin erillisiä ketjuja ja hihnoja ei tarvita. Tämä on siis lähes huoltovapaa. Reilun kokoinen 980 W litiumakku takaa, ettei matka lopu kesken. Akun latausaika tyhjästä täyteen on noin 7 tuntia ja toimintamatka on 60 km kuljettajan ajotavasta ja olosuhteista riippuen. Akku voidaan ladata penkin edessä olevasta pistokkeesta tai akkupaketin saa myös helposti irroitettua ajoneuvosta sisällä latausta varten. Etsiminissä on huippuhyvät varusteet, avaimeton käynnistys ja lukitus kaukosäätimellä, peilit, heijastimet, tehokkaat LED-valot ja vilkut, tehokkaat jarrut, tyylikkäät alumiinivanteet sekä USB-portti esimerkiksi puhelimen latausta varten. Etsimini on varustettu nykyaikaisilla varkaudenestojärjestelmillä. Etupyörän saa ohjauslukkoon avaimella. Ja mikäli ajoneuvoa yritetään liikuttaa avaamatta lukitusta, se antaa ensin äänimerkin, jonka jälkeen kytkeytyy hälytysääni ja takapyörä menee lukkoon. Käydään läpi hallintalaitteet. Äänimerkki, vilkut, kaukovalot. Selkeä iso digimittaristo, josta näkee muun muassa ajonopeuden, akun varauksen sekä valitun ajotilan. Valojen kytkentä ja ajotilan valinta. Kiven jälleenmyyjäverkosto tarjoaa huolto- ja varaosapalvelut kattavasti ympäri Suomen. Mun nimi on Krista-Maria Suomela. Kiitos katsomisesta. Ota Motorpowerin kanava tilaukseen, tykkää, kommentoi ja jaa.